mielestä puhdas siirtymä on niin kuin teknologiaa. Teknologia on siinä ihan keskeisessä osassa. Ja sitten taas kun suomalaiset yritykset on teknologisesti tosi edistyneitä, niin onhan se varmasti ihan täysin keskeistä. Tulee varmasti paljon mahdollisuuksia hyödyntää uutta teknologiaa, tehdä uutta bisnestä sen uuden teknologian ja uudenlaisten tarpeiden avulla. Sitten toisaalta jo olemassa oleva teollisuus varmasti hyötyy paljon uudenlaisista mahdollisuuksista energiasäästössä, energiatehokkuudessa. Että aina ei ole kyse välttämättä ihan pelkästään vain sähkön säästöstä tai siitä, että lähdetään jotenkin täysin uuteen, lähdetään täysin vihreäseen siirtymään, vaan kyse on ehkä myös semmoista mindsetin muutoksesta, että ruvetaan miettimään, että miten me voitaisiin osallistua aktiivisemmin energiamarkkinaan ja hyödyntää niitä teknologioita, hyödyntää mahdollisuuksia riippumatta siitä, että ollaanko nyt sitten vaikka just siellä vihreän siirtymän ytimessä. Että kyllä mä uskon, että se suomalaiselle teollisuudelle, teknologialle tarjoaa ihan valtavasti mahdollisuuksia. Teknologia auttaa suomalaisia teollisuusyrityksiä saavuttaa kestävän kehityksen tavoitteet niin, että ensinnäkin teknologialla vastataan lainsäädännön vaatimuksiin. Sitten kohta 2 on se, että se auttaa tuottavuuden kehittämisessä. 3 on se, että huomioidaan ympäristötekijät ja ympäristövaatimukset ja lainsäädäntö. Ja sitten ehkä 4. voisi ottaa tämmöisen elinkaariperspektiivin, eli mietitään se laitteiden elinkaari, joka jossain vaiheessa tulee käyttöiän loppuun, ja sitä pitää päivittää siltä pohjalta. No me tarvitaan teknologiaa vihreäseen siirtymään. Ilman teknologiaa se ei varmasti tule tapahtumaan. Me tarvitaan dataa ja teknologia auttaa siinä, että se data saadaan hyödynnettyä. Data asuu ehkä tällä hetkellä siiloissa, sitä on jo aika paljon. Me tarvitaan teknologiaa, jotta me saadaan ympäristödata osaksi suunnittelijan työtä, osaksi ostajan työtä, osaksi kaikkien päättäjien työtä, jolloin pystytään tekemään päätöksiä, jotka vie meitä kohti kestävyyttä. Meidän tarvitsee tehdä teknologisia innovaatioita, mutta samalla meidän täytyy mahdollistaa, että teknologia kehittyy jatkuvasti kestävämpään suuntaan. Meidän täytyy huolehtia siitä, että tuotesuunnittelussa otetaan huomioon kestävyysperiaatteet. Me mietitään, minkälaisia raaka-aineita me käytetään. Me mietitään, että miten me saadaan jatkuvasti energiatehokkuutta kehitettyä.